Sitä mie vaalahin soittelee. Me on nyt ruvennut viime aikoina oikein kunnolla maistelee uutta. Mulla on näitä, kato, tällainen TV-sarja nyt pyörinyt täällä TikTokissa ja YouTubessa, kun maistossa mulle uutta, niin nyt maistetaan oikein kunnolla uutta. Sitruunan lillinkiä ja jukurttia. Jukurtti on ihan ok, sitruuna on sellaista vähän, minä oikein tiedä millä tavoin sit vois kertoa. Kirpeää. Niin tää on varmaan kirpeää sit tää suklaa. Mutta tää on Vatserin sinistiin, niin kuin kuvasta näkyy, niin tää on varmaan hyvää. Koska Vatserin näissä sinisissä ja näet, niin se on aina se oppa, niinku se suklaat on niinku se pääasia, eikä se lisämaku. Niin tää on varmaan hyvää. Jäkkä. Maistetaan se. Joo. Vähän on sellainen niinku tiedätkö, sitruunan muhvinssi. Kuitenkin nyt tulee sellainen jännä jäkkä maku. Ja vois vaikka ollakin ihan hyvä. Mä vaan toivon, ettei toi sitruuna nyt käy tuolta silleen kurkkuun. Jäkkä. Että se niinku pysyis tolleen siedettävänä. Mut ihan silleen kiehtova maku. Ei valittamista ja sitten on se irrette. Tätä voi vaikka aamupalaksi syödä, kun lääkäri suosittelee, että pitäisi lihan ja leivän asemesta syödä jotain jukurttia niin, tai puuroa. Onkohan puuro suklaalta? Ihan sama. Niin tästä vois vaikka syödä. Tää on ihan hyvä. Tästä tulee se muhvinssi. Muhvinssi tuo sen hyvyyden tähän. Mutta sitruuna niin ei ole ihan lemppareita, mutta kyllä tää on hyvä. On. Vatsasen sininen ei taaskaan vettänyt makun hystyröitä. Niin. Hyvä on. Ja sit tässä tulee tiedätkö, kun tekilaa jos ottais, niin vois kato tät laittaa kielen alle. No mitäs se tehdään? Sitruunat silmää ja suolat niin. Niin tät voi imäskellä ensin ja suolaa silmään. Ja sit vain. Hyvä on! 3,8/5. Hyvä on. Kannattaa maistaa. Pakko ei oo, mut siis tää on tosi, kun mä sanoin, kiehtovaa ja semmoista yllättävää. Ja ai. Ihana suklainen ja tällainen täyteläinen. Mehukas jukurttisuklaa. Vatserin sininen sitruuna jukurtti marenki. Marenki. Ei piika.